niin tarkoitus on istuttaa tämmöistä erilaista sipulia ja sitten tämmöistä voikukkaa, kenties makoisampaa rukolaa eri versioina, että tässä on nyt sitten villirukolaa ja sitten tämmöistä perinteisempää sinappikaalirukolaa, sitten tätä purjoa ja väitetään, että tämä on helppohoitoinen, mutta katsellaan. Harvaan kosteaan kylvomultaa. Sitten tätä mä ajattelin aloittaa tällä pillisipulilla. Tätä en olekaan ennen pistänyt tämmöisellä, että tässä on tämmöinen kylvänauha. Katsellaan. Pitää katsoa, ettei nauhat jää näkyviin linnuille vietäviksi. Pidä kylväs kosteana. Tämän mukaan alan tekee piha- ja puutarhatöitä. Talonmiespalvelu@gmail.com. Ollaan yhteyksissä.